Niin se on suomalainen ruoka pääsääntöisesti. En minä osaa ainakaan sanoa, että mikä se olisi semmoista. Niin kuin. Aamulla on kaurapuuro hyvää ja päivällä saattaa olla hernekeitto yhtä hyvää. Ja sitten palavilihakeittohan on mahdottoman hyvää sopivan suolan kanssa. Ja siis tulee sitä hyvää mieli, jos teet itse ja sitten toinenkin tykkää siitä sitten, niin, niin hyvää mieli. Niin siinä ehkä ja on sitten se... on vielä omat raaka-aineet ja mahdollisimman puhtaat raaka-aineet ja itseltä tulee suurin osa, niin on se ihan mahtava. Niin sitten siinä on vielä se, että jos ei saa sen tehdä toiselle, niin kuin tavallaan tulee sekin antamisen. Tavallaan, että minä teen niin kuin sinulle ruuan, niin kuin tavallaan se tuntuu niin kuin molemmista hyvälle, tai se, että minulle ruuan ja toista tuntuu hyvälle, tai minä sain tehdä sinulle ruuan. Mm. Sitten toinen tykkää siitä. Mm. Niin sehän on sitä. Että se pitäisi vielä opetella, että tekisi itselleen ruuan ja sitten olisi siitä tykkäisi. Iloinen ja tykkäisi siitä itse tehdystä, että niin, semmoinen, tekisi alkuruuan ja pääruuan ja jälkiruuan ihan itselle, mutta siihen ei ole vielä päästy. Kyllähän se tavallaan se ruoka on semmoinen kulttuurikin, kun on maidon tuotantoa ja sitten kasvatetaan omat sonnit, niin sitten kun on se oma sonnin liha, niin se raaka-aine semmoinen, että sitä haluaa arvostaakin sitten. Että ei sitä voi ajatella vaan polttoaineena sitä ruokaa, että kyllä se on tärkeä osa suomalaista maaseutua. Sitten kun tietää, minkälaisen työn takana se on se maitolitra ja lihakilo, niin ehkä sitä arvostaakin vähän eri tavalla. Että. Laadustahan sitten maksetaan. Että huonolaatuista ei kannata tuottaa, se ei ole kenenkään etu. Että laadukkaat elintarvikkeet, sehän on niin kuin ammattitaidon näyte tavallaan. Ja se, että tärkeää olisi, että käytettäisiin sitä kotimaista elintarviketta. Että me käytän sitä ammattiosaamista niin siinä viljelyssä. Ja saa niin kuin sen oman kätteni työn jäljen niin kuin näkyviin siinä tilalla ja sitten siinä tuotteessa, mitä minä myyn, niin minä voin olla niin kuin aidosti niin kuin rehellinen sen tuotteen takana, että näin minä olen sen tehnyt ja minä olen niin kuin parhaani tehnyt sen eteen. Ei halua, että sen ruoan eteen joku on kärsinyt, että vaikka eläin tai ihminen. Niin, ehkä meillä Suomessa meillä on itsestäänselvyys, että meillä on puhdasta ruokaa ja meillä on korkea tasosta ja korkea hygienia. Kaikki on niin kuin viimeisen päälle, mutta sehän ei Euroopassa muissa maissa ole ihan sama asia. Mm. Että me pidän sitä itsestäänselvyytenä eikä me ehkä osata arvostaa sitä, kun se on meille niin kuin arkipäivää. Mm. Että kyllä se meille on aina tärkeää se, että me ei varmaankaan tässä talossa syö muuta kuin suomalaista ruokaa. Suomessa on hirveän hyvä tämä luonnonantimet sillä lailla, että marjat pystytään puhtaana keräämään ja sitten kalat järvestä ja riistakin on semmoista, että sen pystyy niin hyödyntämään hyvästi. Että sen eteen vaan pitää pikkusen kehata tehdä, niin sieltä kyllä hyvät ruoka-aineet saapii. Vielä niin kuin ajatteli tavallaan niin kuin raha edellä sitä asiaa, että se niin kuin on taloudellisesti kannattavampaa kuin tavanomainen niin kuin tämmöiselle pienelle tilalle. Et sitä ei vielä niin kuin silloin hahmottanut sitä, niin kuin sitä ruuan tuotantoa niin kuin prosessina, että miten se luomussa menee sitten. Et siinä tavalla niin kuin on sitten niin kuin myöhemmin niin kuin, tai niin kuin löytänyt niin kuin omaan paikkansa se, että nyt ajattelee niin kuin sitä ruuan tuottamisena enemmänkin kuin sitä, niin kuin sitä, vaikka tietysti pitäisi ajatella sitä rahaa puolta, mutta et siitä on niin kuin tullut tavallaan niin kuin tärkeämpi siitä, että miten siihen tuotat ja miten se prosessi pyörii siellä tilalla ja tilan sisällä ja mitä siihen voit myös sieltä ulos. Pitää olla hyvä laatuinen, että se niin kuin voi itsekin arvostaa sitä ja sitä voi muut arvostaa. Niin se on semmoinen. Pitää rehellisesti pystyä sanomaan, että tämä on meiltä.